hei, minä olen Boris Aasi. Minä haluan kertoa sinulle elämäni ihmeellisimmän seikkailun. Tämä kaikki tapahtui kauan sitten kaukaisessa maassa, jonka nimi oli Palestiina. Eräänä päivänä pääsiäisen aikaan seisoin liekaan sidottuna kotitaloni pihassa. Silloin luokseni tuli muutamia miehiä, jotka irroittivat minut ja aikoivat viedä minut pois. He sanoivat, että heidän herransa tarvitsee minua. Olin yllättynyt, mutta ylpeä. Vau, joku hieno herra tarvitsisi minua. Hetken päästä selkääni nousi mies, joka ei ollut kovin hienosti puettu, kuten olin odottanut. Mutta mies näytti kilteimmältä, jonka olin koskaan nähnyt, ja hän taputti minua lempeästi. Kaikki hyvin, sanoi mies minulle. Miehen ystävät kutsuivat häntä Herraksi ja Jeesukseksi. Ihmiset tervehtivät meitä. He levittivät vaatteita jalkojemme alle, heiluttivat palmun oksia ja huusivat, Hoosianna, Hoosianna, auta meitä, Hoosianna. Minä ajattelin, että miehen täytyy olla vaatimattomasta ulkomuodostaan huolimatta jonkin sortin kuningas. Se oli ihanaa, niin ihanaa. Pienen aasin askeleet jo kuuluu kaukaa tieltä. Jokainen nyt tietää, kuka tulossa on sieltä. Jokainen nyt tietää, kuka tulossa on sieltä.